Hello, hello! Täällä on sun uudet ystävät Krista ja Marjut, ja me ollaan Like Minded podin juontajat. Tässä podissa me jutellaan rohkeasti elämästä sen kaikissa sävyissä, niin hyvistä kuin huonoistakin hetkistä. Ja hei, me halutaan, että tää podi tuntuu, kun viettäisit aikaa sun hyvien ystävien kanssa. Rentoa, inspiroivaa ja ehkä vähän naurun täyteistäkin. Ja jos meidän jutut resonoi, niin jaa jakso sun läheisten kanssa ja ota meidät seurantaan. Se merkkaa meille ihan valtavasti. Like Minded on meidän oma yhteisö, johon just sä oot lämpimästi tervetullut. Tänään puhutaan kolmikymppisyydestä, koska mä ja Marjut ollaan ihan hetki sitten täytetty 30. Jep. Meillä on tosiaan vain 2 päivää ikäeroa Kristan kanssa. Me täytettiin kesäkuun 20. ja 22. Yeah. No nyt ehkä joku vähän päälle pari kuukautta. Eli sillai tuore juttu ja haluttiin, että tämä tulee tähän 3. kaudelle ensimmäiseksi jaksoksi, koska tämä on niin tuore juttu ja mä uskon, että meillä on paljon myös kuuntelijoita, ketkä on täyttänyt tai on täyttämässä 30. Ja me käydään läpi erilaisia kysymyksiä, vähän sellaisia diipimpiä ja ehkä myös hauskempia. Ja jakson loppuun tulee taas viikon vinkit tähän 30-syyteen liittyen. Jep. Millaiset fiilikset sulla oli, Krista, silloin ennen kuin sä täytit 30? Et odotitko sä sitä merkkipaalua vai oliko se enemmän semmoinen pelottava asia? No siis mä en yhtään kriiseillyt tätä. Ja mä ehkä enemmänkin vaan odotin, että vaihtuu uusi vuosikymmen. Ja niin, mä oon jotenkin sinut itteni kanssa ja se, missä mä oon tällä hetkellä mun elämässä. Ja mä tiesin, että tämä niinku 30-syys, niin ei jotenkin ootti sitä, että alkaa uusi vuosikymmen ja sitten, että mä oon niinku aikuisempi, kasvanut tietyissä asioissa. Mulla on parempi tilanne elämässä, tai siihen mä oon niinku koko ajan tehnyt töitä, että mulla on jotenkin vakaampi tilanne elämässä. Että on se sitten töiden suhteen tai parisuhteessa tai niinku oman henkisen kasvun kanssa ja oman kehityksen, niinku, oma kehitys all in all, niin jotenkin vaan ootti sitä myöskin, että ihanaa, että joo, nyt on 30 ja sitä, mitä se seuraavat taas sitten 10 vuotta tuokaan, niin missä onkaan sitten niinku taas tulevaisuudessa. Et 20-syys on kuitenkin sitä, että sä oot niin vielä semmoinen teini, sä opettelet elämään ja opettelet tätä niinku maailmaa ja se, mitä sä haluat sun elämältä ja mikä on sun identiteetti, sun haaveet, unelmat, mihin sä haluat mennä elämässä, missä haluat asua. Se on niin sitä sellaista vielä. Niin onkin, joo. Niin, mielestäni 30-syys on ihanaa sitten taas, että sit sä niinku rakennat sen sun pohjan päälle kaikkea uutta. Joo, jep. Joo, mulla on kyllä vähän samat fiilikset, tai sillä, että en mä nyt silleen odottamalla odottanut, koska haluan kuitenkin silleen elää vähän päivä kerrallaan ja sitten niin kun, ottaa ne asiat vastaan, mitä elämä tuo ja näin, mutta en mäkään silleen ole sitä stressannut, tai silleen, että en mä ollut kertaakaan silleen, että voi ei mä täytän 30, että mun on pakko tehdä joitain asioita ennen kuin täyttää 30, ja siis totta kai niin kuin En mäkään, miten sanotaan? Ja siis totta kai vanheneminen on aina vähän silleen niin kuin ehkä ahdistavaa jossain määrin, mutta en mä niin kuin tässä, ei tää ollut mulle mitenkään erilaista täyttää 30 kuin esim. 29 tai 28. Totta kai se on nyt ehkä silleen ulkopuolelta tuleva semmoinen, että sulla pitää olla bileet ja vau, sä täytät 30 ja näin, mutta en mä niinku itse pääni sisällä ajatellut sitä ehkä sillä niin suuresti. Jep. Jännä, että monilla tulee tosi iso jotenkin kriisi, että täytän 30, pitää tehdä nämä asiat ennen sitä, tai että pitää olla naimisissa, pitää olla oma talo, pitää olla tietty niin kuin se oma punainen omakotitalo ja perunamaa ja kultaisen noutaja. Niinpä. Ja sitten kun itselle se on ihan horrori, ja just itse kuulin tätä, kun mä näin yhden mun
hauska, jos hän kuuntelee tätä, en tiedä, mutta näin yhden vanhan koulukaverin Tallinnan risteilyllä. Sattumalta. Joo. Ihana, kun sä oot ollut Tallinnan risteilyllä. Joo, ja se tunnisti mut, ja mä katsoin kanssa häntä sillä lailla, että ei hitto, että me ollaan oltu ammattikoulussa samaan aikaan. Ja mä muistin hänen nimensäkin vielä. Koska mä ikään muista kenenkään nimeä. Pieni maailma. Niin sit se oli sillä lailla, että mä kerroin hänelle, että että mä oon mennyt naimisiin hetki sitten, ja bla bla, ja sitten me puhuttiin, kun hänen paras ystävä on niin kuin mun eksä, niin puhuttiin siitä, että mitä niin kuin hänelle kuuluu, ja mitä sitten tälle tyypille, tälle mun luokkakaverille kuuluu, tai ollaan oltu siis samassa koulussa, mutta joo. Niin, että sen yksi kommentti oli just tämmöinen, että että sillä on punainen omakotitalo ja perunamaa ja kultaisen nouta, niin kuin kaikki haluaa. Ja sitten mä vaan vastasin siihen, horror, ja lähdin menee. Ja toi olisi mun niinku private mikä? Mitä mä sanoin? En mä tiedä. Persoonallinen pelko. Niin, persoonallinen helvetti. No joo. Horror. Joo, siis mä oon kanssa silleen, että ehkä sen takia mua ei itse ole ahdistanut tää 30-syys, koska on justiin elänyt aika paljon sitä, miten itse haluaa elää. Tai sillä, että ei ole tullut sellaista, että ei vitsi, että mä en ole tehnyt niitä asioita, mitä mä oon halunnut tehdä. Niin. Että kun on justiin muuttanut Maltalle ja pailannut menemään monta vuotta siellä ja sitten asettunut enemmän aloille ja näin, niin ei ole ehkä siksi ollut sellaista, että okei, mun on pakko tehdä nämä asiat vielä ennen kuin mä täytän 30. Silleen. Niin, jep. Me ollaan oltu kyllä tosi onnekkaita. No, onnekas on vähän sillai, koska me ollaan tehty työtä sen eteen. Ei vaan, että me ollaan oltu onnekkaita, mutta siis kuitenkin. Koska me ollaan kummatkin tehty hirveästi töitä sen eteen, että me ollaan tässä kohtaa niin kuin omaa elämää, tai että meillä on nämä asiat, mitä meillä on niin, että mitä itse haluaa. Niin, että me ollaan tehty koko ajan töitä unelmien eteen, ja että halutaan ne omat tavoitteet, ja ollaan oltu tosi niin kuin disciplined, mikä se on suomeksi, johdonmukaisia, tai niin kuin tosi... Joo, kyllä se varmaan on se sana. On se johdonmukaisuus, joo. Ja siellä niin kuin, että me ei olla annettu periksi. On ollut sisua. Niin on ollut paljon sisua. Jep, että on mennyt niitä omia tavoitteita kohti, niin ehkä just sen takia, että tämmöinen uusi vuosikymmen ei tunnu niin kuin pelottavalta, tai sillä apua en ole kerennyt elämään, koska me ollaan tehty just niin kuin kummatkin niin kuin omia juttuja. Tehty omaa juttuja. Niin. Joo, niinpä. Joo, toi on kyllä totta. Mä en ole kyllä ajatellut tota ehkä tolleen, mutta käy järkeen. Jep. Ja sitten oli ihana just nähdä niinku entistä koulukaveria ja kuulla, että missä hän asuu ja mitä hän tekee ja sitten tämä mun eksä ja näin. Niin... Ja oli sellainen, että niin, että se sopii heille niin kuin aivan täydellisesti. Tai se on se, mitä ne halus ja mikä ei yhtään yllätä mua. Mutta sitten mä mietin itteeni, niin just että horror ei olisi ollut mulle yhtään. Ja onneksi mä en oo siellä tuommoisessa tilanteessa, koska se ei ole mua. Niin, niinpä. Ja sitten varmaan olisi just silleen, että kun täyttää 30, että tai tuntuu siltä, että on jäänyt ehkä jotain tässä parikymppisenä elämättä. Yeah. Ainakin niin mä itse ajattelen. Sama. Onko jokin piirre tai tapa, jonka sä huomasit kadonneen tai muuttuneen iän myötä? Joo, siis tämä on varmaan aika semmoinen tavallinen, mitä monet ihmiset huomaa, kun kasvaa, mutta siis mä huomaan ainakin itsessäni, että ei ole ehkä enää semmoinen niin kuin laumaa seuraava lammas, tai että niin kuin, on enemmän semmoisia omia mielipiteitä ja on paljon niin kuin itsevarmempi, eikä ole ehkä semmoinen tosi mustavalkoinen ajattelutapa, että on ehkä enemmän semmoinen, niin kuin, en mä tiedä, on jotenkin avartanut maailmaansa paljon enemmän. Tai on semmoinen laajempi maailmankatsomus, mitä silloin nuorempana oli. Niin ehkä se on niin kuin semmoinen suurin, mikä on mielestäni tosi hyvä. Tai enemmän niin kuin yksilö ja tekee, mitä itse haluaa.
Niin, ja osaa asettaa sellaisia omia rajoja, ja sitten just ei ehkä hengaa semmoisten ihmisten kanssa, kenenkaan hengas nuorempana, että osaa sille ehkä valikoida sellaisia ihmisiä, kenen kanssa sulla on oikeasti hyvä olla. Ja justiin silleen tehdä sellaisia asioita, missä oikeasti nautit, eli silleen, että oot vaan silleen joo, tai sellainen yes girl, että sanoo kaikkea, joo. Tietää se oman arvon ja mitä haluaa tehdä, mitä haluaa elämältä, kenen kanssa sen haluaa viettää. Ja miten tärkeät se on, että kaikki ne sun rutiinit ja kenen kanssa vietät sun elämää tai se, että sanot omat mielipiteet, niin se noi kaikki tuo lisää itsevarmuutta ja sitä hyvää oloa itses kanssa. Niinpä, joo. Mutta toi on kyllä ehkä suurin, mitä mä oon huomannut. Mikäs sulla on? Mä oon ollut ehkä aikaisemmin ja on ollut mielistelijä. Että mä oon jotenkin pienentänyt sit itteeni ja ollut vaan, että niin kuin mielistellyt muita ja aina halunnut olla semmoinen, että kaikki tykkää musta. Ja mä uskon, että se tulee myös kiusaamistaustasta, että kun mä oon kiusattu, niin sit on jotenkin halunnut, että mä en aiheuta mitään draamaa ja että kaikki tykkäisi musta ja ollut semmoinen porukan hauskuttaja ja aurinko ja jotenkin kuvitellut, että se on se mun elämän tehtävä, että tai yksi elämän tehtävistä, että mun pitää olla se hauskuuttaja ja se fanikrista, kuka on aina sellainen hymyileväinen ja aurinkoinen, pirteä. Niin mä oon tajunnut sen, että mun ei tarvii mielistellä. Mun ei tarvii olla aina hyvällä tuulella. Ja muiden tunteet ei ole mun vastuulla ollenkaan. Tai muiden ihmisten, muiden piristäminen ei ole minun tehtävä. Ja mä voin olla ihan täysin oma itteni ja mulla on omat mielipiteet ja mä seison suorassa omilla jaloillani. Niin, ja omien mielipiteiden takana. Jep, ja et paskat muista. Ja että just, et ihan sama, että tää on mun elämä ja se, että mun ei tarvii miettiä justiin koko ajan muiden tunteita tai muiden millainen päivä heillä on ollut, tai että mun pitäisi piristää ketään. Että oikeasti tärkein ihminen oot sinä itse sun omassa elämässä. Toki on supertärkeitä ja mä en usko, ja ei olisi mua ilman mun perhettä, mun lähipiiriä, mutta se, että on tosi tärkeää laittaa se oma jaksaminen etusijalle ja omat tuntemukset ja että sulla on oikeus ja sä oot sen arvoinen. Ja sun ei tarvitse just mielistellä muita, niin että pidät itsestäsi huolta. Joo, toi on kyllä ihana. Joo. Noi on kyllä vähän samantapaiset noi meidän omat, tai silleen, että ei ole enää semmoinen just mielistelijä, tai silleen, että sanoo koko ajan joo, tai että justiin pystyy seisomaan niiden omien sanojen ja mielipiteiden takana, ja sitten joo. Ja ei ole laumassa kulkija. Niinpä. Vaan oikeasti yksilö. Mutta sitähän se on kyllä teininä myöskin paljolti ja nuorena aikuisena, että se on sitä laumaelämistä paljolti, kun sä oot tottunut siihen. Ja se on tosi normaalia tietenkin. Jep. Tosi inhimillistä. Jep, ja se, että kun sut on opetettu siihen, koska koulussa sä oot samanikäisten kanssa isoissa ryhmissä. Ja sitten kaveriporukat on just semmoinen, että sä oot tottunut siihen enemmän laumaelämiseen. Että ollaan samalla luokalla ja samat harrastukset ja samat porukat ja näin. Ja eritoten kyllä meillä, kun me ollaan niin pienestä kylästä, niin on ollut niin sellaista pientä piiriä. Niinpä, jep. Mitä mun mielestä vanhemmaksi tulee, niin sitä enemmän se menee just siihen yksilöllistämiseen, tai että sä oot yksilö, ja se on sun elämä, ja sun haaveet, sun toiveet, eikä mitä sun vanhemmat odottaa sulta, tai sun ystävät, tai se kaveriporukka. Että sitten just tai sun puoliso tai... Niin. Jep. Joo, toi on kyllä. On oppinut tosi paljon asioita ehkä tässä 10 vuoden aikana. Tai silloin, kun täytti 20 ja nyt kun on täyttänyt 30, niin mun mielestä se jotenkin siistiä ajatella, miten paljon justiin
oppinut elämällä pelkästään. Tai silleen, että niin, elämän kokemus. Elämän kokemus, vaikka nyt ei ole mikään super vanha vielä, mutta silti tuntuu niin kuin paljon viisaammalta ja semmoiselta, että on kyllä kiva aloittaa nyt tämä uusi vuosikymmen. Niin onkin. Joo, ja mitä kaikkea niin kuin tulemaan pitää, sitten miten paljon on kasvanut jo tähän mennessä ja mitä kaikkea on kokenut elämässä, niin sitten on niin jotenkin mielenkiintoista nähdä, että mitä seuraavat vuodet on ja millainen on niin kuin myöhemmin sitten, että jos nyt on päässyt jo tähän pisteeseen oma elämänsä kanssa. Ja sitten mitä kaikkea niin kuin vaikeatakin tulee vastaan seuraavien vuosien aikana. Tulee varmasti semmoisia asioita, ja tuleekin, mitä sä et ole ikinä kokenutkaan. Ja mihin sä et voi valmistautua. Niinpä. Joo, aivan varmasti. Ylä- ja alamäkeä tulee aivan jokaisella, mutta joo, on kyllä silleen, tai siis elämässä nyt tietenkin on silleen, että kiva mielenkiinnolla odottaa. Ja silleen niin positiivisen kautta aina. Niin, niinpä. Että on kuitenkin semmoinen asenne elämään. On joo, super tärkeä. Ja sitten totta kai itse oma mottoni, että positiivisuus tuo aina positiivisuutta. Että jos sulla on positiivinen fiilis, niin kyllä sä niinku tuot itsellesi niitä uusia positiivisia asioita sun elämään. Kun se, että jos mä koko ajan valitaan ja on negatiivinen ja naama väärinpäin ja näin, niin ei kyllä silloin ei kyllä paista aurinko niinä päivinä niin kuin muutenkaan. Tuntuu, että kaikki menee päin honkiin. Että kyllä mä uskon, että se on se sun aura ja energiakenttä, että jos sä resonoit hyvää energiaa ja positiivisuutta ja oot niin kuin sillä, että tulevaisuus on valoisa, niin varmasti tulee niin kuin että on toiveikas ja uskaltaa unelmoida just eri asioita. Niin. Ja sitten mäkin jotenkin silleen, jos on vähän sellainen masentunut olo ja ajattelee sitä tulevaisuutta silleen, että voi ei, että esimerkiksi vaikka että aika menee niin nopeasti ja mä en kerkeä tehdä mitään ja mitä kaikkea pahaa voi tulevaisuudessa tapahtua, niin sitten voi kääntää taas sitä vähän silleen, että mitä kaikkea hyvää oikeasti voi vielä tapahtua. Tai silleen, että yrittää miettiä niitä positiivisia asioita ja semmoisia, niin on niin monia asioita, mitä sä et ole vielä edes kokenut, mikä saattaa olla sun elämän paras päivä tai silleen, että älä. Mitä kaikkea elämällä on vielä annettavaa. Niinpä. Ja kun se menee niin nopeasti, niin pitää nauttia joka hetkestä, kun se oikeasti tuntuu, että mä just eilen tässä puhuin tästä yhden mun uuden kaverin kanssa, kenen kanssa me ollaan nyt niinku lähennytty, niin se sanoi mulle sitä, että kun se hankki oman ekan asunnon, ja se on muuten aika relevantti juttu kanssa 30-vuotiaalle, että hankkii oman asunnon, niin se sanoi mulle sitä, että sillä meni se niinku 3 vuotta semmoisessa sumussa, kun se oli niin ressaantunut siitä, että se osti sen oman asunnon, ja sitten se kaikki remppa ja sisustaminen ja näin, ja sitten se vaan niinku koko ajan jotenkin eli vaan sitä vaihetta, niinku, että ressasi siitä, että onko tarpeeksi rahaa ja kuinka paljon siihen pitää laittaa niin kuin, töitä ja että niin uusi elämänvaihe ja just se, että eka oma asunto ja bla bla ja näin. Niin että sillä meni se 3 vuotta siihen, niin kuin more or less, enemmän ja vähemmän siihen niin kuin ressaamiseen ja siihen, että saa kaiken maksettua ja hoidettua ja kämppään kaiken. Niin mä mietin just, ja puhuttiin sen kanssa siitä, että mitä hän on oppinut siitä, että ei olisi pitänyt käyttää 3 vuotta siihen niin kuin missään nimessä. Että miksi sä niin kuin ressaat tuommoista asiasta, kun ei siinä ole mitään, niin kuin, ei niin kuin ihan turha valittaa ja niin kuin olla siinä semmoisessa, että voi ei, miten paljon mun pitää nyt ostaa kaikkea ja miten paljon kaikkea tehdä. Kun se on se unelma, minkä sä haluat sun oma asunnon. Niin sit sä elät tommosessa niin kuin jotenkin negatiivisuudessa 3 vuotta. Joo, ei vitsi. Joo, toi on kyllä tosi hyvä pointti. Joo, ihan päräyttävä. Koska, joo. Koska siis mä olin kanssa, kun sanot on eilen, mä vaan totta. Että eihän tuossa ole niinku mitään, että sä teet hirveästi duunia se eteen, sama vaikka häittenkaan. Ja sekin on taas 30-syyden juttu aika monelle, että monet menee tässä aikaa niin kuin naimisiin, niin että sä haluut sitä sun koko elämäntyyliä. Monelle se on iso haave ihan pikkutytöstä asti. Sitten kun sä viimein löydät sen Mr. Oikean ja alatte niin kuin, suunnittelee häitä ja näin, niin sitten ihan hirveä ressi. Aivan kauheeta, sä oot ihan Bridesilla, niin kuin nimimerkillä Krista.
niin, Krista 95. mutta siis... Niin, mutta kyllähän ne pitää tuntea kanssa, ei se siitä ole kiinni, mutta mä ymmärrän ton pointin silleen, että... Että pitää sen mielessä, että kun se on ollut se sun haave niin pitkän aikaa, niin minkä takia sä sit jäät siihen jotenkin semmoiseen negatiivisuuden valituskehään. Niin. Että pitää noissakin tilanteissa, että se aika on vaan sen hetken. Että sä just ostit kämpän ja alat remppaa sitä. Ja, että se on vaan se hetki. Ja se on oikeasti isossa mittakaavassa tosi pieni hetki. Ja sitten se, että sun pitää nauttia siitä, kun se on ollut sun haave. Jep. Ja elää ne kaikki ylä- ja alamäet. Ja sitten nauttia siitä, että hei, että vitsi miten siistiä. Että minä tein tämän. Tämä on minun koti. Niin, sepä. Joo, se on vähän sama niin kuin kaiken kanssa niin kuin elämässä. Esim. Vaikka tämä podcasti, silleen, että eihän tämäkään mitään ruusuilla tanssimista ole aina. No, ei vaikka me nyt rakastetaan tätä ja näin, mutta onhan tässä ne omat puolensa, mitkä saattaa joskus ärsyttää ja on vaikeaa. Ylipäätänsä mun mielestä on hyvä muistaa just toi, että sä teet nyt just sellaisia asioita ja sä et saa tätä päivää sille ikinä takas. Niin nauttii just niistä, koska siitähän se elämä just taas muodostuu, tai se onnellisuus muodostuu näistä pienistä asioista ja niistä pienemmistä unelmista kanssa. Niin, pienistä ja suurista unelmista. Ja niistä yksittäisistä päivistä. Jep. Ja siis vitsi toi on kyllä mikä kelaa, koska kun miettii, että sitähän sä oot pikkutyttönä unelmoinut. Tai vaikka, että me ollaan unelmoitu tästä podcastista, miettii joku pari vuotta sitten, niin me ei kuviteltukaan. Tai että me ei olisi voitu edes ajatella, että nyt me ollaan tässä. Älä. Ja sitten nyt me ollaan. Nyt me ollaan tässä, niin. Sitten se ihmismieli on vaan silleen, no, toi niin, ihan perseestä. Joo, hiton vaikeeta, joo, vaikeeta oikeasti. Ja siis niin kuin ärsyttää ja ei toimi ja en osaa tehdä tätä ja uutta ja vaikeet ja ahdistaa ja kaikkea. Niin mieti, että sä olisit tehnyt mitä vaan pari vuotta sitten, että sä olisit tässä pisteessä tällä hetkellä. Että se on sillä että joo, siis miettii oikeasti, 2 vuotta sitten me ollaan oltu 28. Me oltiin varmaan, jos joku olisi meille sanonut, että hei, 2 vuoden päästä teillä on oma podcasti. Ja en olisi uskonut. Te teette kaiken itse, editoinnin, markkinoinnin, logot, tunnarit, kaikki niin kuin itse. Tiedätkö, mä en saa, you're kidding. Niin mä menen siinä. Minä vai? Sä oot aika hauska. Hyvä vitsi, hei. Kerro joku toinen. En olisi uskonut, en päivääkään. Siis sillä lailla, että mä tiedän, että joo, toi niinku kuulostaa multa. Ja toi on se, mitä mä haluun. Mutta onks musta tohon, en mä tiedä. Osaaks mä niinku jotenkin vaan epäily sitä. Mutta sit sä kasvatat sitä sun itsevarmuutta, että kyllä susta on siihen. Susta on mihin vaan, jos sä päätät oikeasti. Kaikista on. Kaikista on. Mun mielestä, siis ihan mitä vaan, mitä sä haluut. Muistakaa se. Niin. Ja joo, varmasti on niinku rajoituksia, sit taas kun miettii jotain. Niin, on tietynlaisia rajoituksia elämässä, joo. Mutta se, että ne huomioon ottaen. Mutta se, että kyllä mun mielestä niin kuin jokaisesta on, jos sä sen päätät ja sä laitat ne työtunnit sisään ja sen effortin ja sulla on joku unelma ja sä teet, niin kuin, sä teet töitä sen eteen, sillai, ei mitään väliä, mikä ajankohta, milloin ja näin. Niin ihan varmasti uskon, että jokaisesta on. Ja sekin silleen, että ne unelmat voi muuttua kans matkan varrella. Että ei niiden tarvitse aina pysyä samana. Ja sillä, että sä saatat löytää jotain muuta, tai jos sulla on yksi unelma nyt, ja sä seuraat sitä, mutta sitten vaikka se ovi sulkeutuisi jostain syystä, niin sitten se yleensä johdattaa sua kuitenkin johonkin muualle. Niin, se on se kokemus, mitä sä sait siihen oveen mentäessä. Sä sait vaikka mitä työkaluja elämään. Ja okei, se ovi sulkeutui. So what? Mitä sitten? Koska niin kuin yleensä avautuu 3 uutta tai 2 uutta. Tai ainakin 1. Niin kuin, aina löytyy joku uusi suunta. Jos sä haluat oikeasti löytää itsesi ja niin kuin, mikä on sun intohimo ja mitä sä haluat tehdä elämässä. Niin, kyllä sä, mitä enempi sä niin kuin, avaat itteesi ja oot niin kuin, avoin ja joustava ja niin kuin, että hei, tää voisi olla mun juttu. Ja laitat, tai niin kuin, teet töitä sen asian eteen. Kaikki työt muuten, tai kaikki projektit ei ole hauskoja. Ja ne on välillä ihan
ihan kauheita ja perseestä. Mutta se, että jos sä oikeasti työnnät ittees niihin niin kun, mukavuusalueen ulkopuolelle, niin sit sä voit löytää sieltä uusia siemeniä, uusia semmoisia ajatuksia, että hei, että musta tää on mielenkiintoista, tää on se, mitä mä haluan tehdä. Ja sitten uusi ovi aukeaa. Jep. Ja sitten sä menet sinne. Jep. Mutta miten sitten, että onko sulla mitään sellaista asiaa, mikä tuntuu niin kuin tällä hetkellä sun omalta jutulta, mikä ei ehkä ollut silloin nuorempana sun juttu? Joo, no siis mä oon aina tykännyt huomiosta. Ihan aina. Mutta mä en ole tajunnut sitä, että kuinka paljon mä tykkään olla kameran eessä. Ja että kuinka paljon mä niinku tykkäänkään niinku siitä, että oon parrasvaloissa. Ja mä oon huomannut sitä nyt ton mun niinku malliuran tai malliharrastuksen myötä. Että kuinka ihanaa on olla, niinku, että laittautua tai joku meikkaa sut, laittaa sun hiukset ja sitten mennä ottaa kuvia. Mä oon tehnyt nyt aika monta niinku fotosyyttiä, kuvaussessiota nyt tässä vuoden aikana. Tai 1,5 vuoden aikana. Ja niin kuin make sense, koska sillä lailla, että mä oon ollut aikaisemmin siis kirjan kannessa. On mukavaa olla, mukavaa olla ähtäriläinen. Ai niin, oliko se se? Joo, mä oon siinä kannessa mun siskon kanssa. Joo. Ja sitten ja sitten mä oon ollut Keskisen, eli Tuurin kyläkauppa, niin mä oon ollut siellä lehdessä niin kuin lastenvaatemallina. Ja sitten mä oon ollut tämmöisissä mallitapahtumissa, niin kuin just että Ähtärin Mayday-kauppa. Joo, niin mä muistan, että mä oon ollut niin, eikö se ollut sellaisia muotinäytöksiä aina näissä Ähtärin naisvoimistelijoiden juhlissa? Joo, niin mä oon ollut siellä, pienenä, joo. Ja mä muistan nuo ajat, mutta mä jotenkin, ei se niinku ikinä saanut jotenkin tuulta alleen, ja sitten mä ajatellut, että se on niin mun juttu ehkä välttämättä sit kuitenkaan. En mä tiedä. Ehkä ei ollut semmoista itsevarmuutta, kun ollut nuorempi. Ja sitten mä uskon, että mun porukat ei edes halunnut laittaa mua niinkään tuommoiseen mallimaailmaan, koska se on kuitenkin raakaa. On, joo, varmasti. Raaka maailma ja sitten kaikki niinku paineet nuorella ikää ja näin. Niin. Ja sitten ehkä se, että mun pikkusisko on ollut tosi paljon niinku mallijutuissa ja hän on pitkä näyttävä nainen, kaunis nainen, niin ehkä jotenkin sit itse aina ajattelin, että mä oon niin lyhyt, niin ei musta oo tollasen emmää ja ei musta oo tommoseen niinku kamera eessä olemiseen tai posettamiseen tai näin, niin jännä, että nyt niinku tämän ikäisenä, ja mä oon niin onnellinen, että nyt mä oon uskaltanut ja mulla on ollut se itsevarmuus ja että mä oon laittanut itteni tommosiin tilanteisiin, vaikka se on tosi jännittävää. Ja välillä tulee sillä lailla, että nytkin kun meni niin kuin yksi Maltan tunnetuimpia valokuvaajia, hän oli meidän häissä myös valokuvaajana, niin tehtiin sen kanssa yksi projekti tuossa. Niin mua jännitti ihan älyttömästi, aivan hirveästi. Joo, ja mähän menin 4 aamulla laittaa mun meikki ja hiukset. Ja, niin jännitti ihan sikana, että no mitä tässä nyt tulee. Ja että osaanko mä niinku posettaa, osaanko mä olla jotenkin siinä kamera eeseen, että kun tää ei ole niinku hääkuvaussessiota, että se on niin eri, että me ollaan palkattu hänet meidän häihin, vai että on niinku tälleen erikseen. Niin jännitti ihan sikana. Ja sitten, että kun se oli vaan niin maagista ja ihanaa, ja mä vaan nautin siitä niin paljon. Että vaikka kello oli just, että me mentiin 7 ottaa kuvia. Niin sitten oli vaan, että tämä on tää minun juttu. Tämä on minun, niinku, tämä on mun intohimo. Niin, että pääsee semmoiseen flow-tilaan siinä. Joo. Ja niin kuin aika vaan menee. Sä niin kuin oot jossain ihan omassa maailmassa. Sä et edes muista, että ai niin, mulla on oma elämä. Tai niin kuin, että kuka minä olen? En mä tiedä. Niin kuin tämän ulkopuolella, tiedätkö? Että menee ihan niin semmoiseen ihmesfääreihin, että okei, wow. Niin, joo. Siis se on ihanaa, että on näin niin kuin vanhempana. Tai no niin, vähän niin, ei voi sanoa vanha, mutta vanhempana. Niin löytänyt tämmöisen
uuden intohimon, ja mikä on ollut aikaisemmin mun jo niin kuin harrastus. Ja että sit se on niin tärkeä osa itteensä, tai mua niin, ja mun 30-syyttä, niin Jep. joo. Niinpä. Vau. Joo, mä oon kyllä niin ylpeä susta, että sä oot tehnyt noita juttuja, koska sä oot niin tosi luonnollinen aina. Just, tai silloin kun mä näin, että sä olit siinä kamera eessä, just häissä otettiin niitä kuvia, niin sä oot jotenkin tosi semmonen niin kun, kamera vaan rakastaa sua. Joo, se on ihana katsoa silleen, että kun se näkyy susta tosi paljon, että sä tykkäät siitä. Yeah. Mikä asia tuntuu nyt sun jutulta, vaikka se ei olisi ollut sitä vielä muutama vuosi sitten? Eli sama kysymys sulle takaisin. Joo, siis musta tuntuu, että mä oon aina ollut kyllä vähän semmoinen niin kuin rauhallinen ja semmoinen, niin kuin, mä tykkään niin kuin hitaammasta elämästä ja semmoisesta niin kuin, rauhallisuudesta, mutta nuorempana mä olin vähän semmoinen, että mä halusin vaan justiin matkustaa ja mennä ja tulla ja silleen niin kuin elää vähän silleen nopeammin. Ja sit mä aina vähän olin silleen, että hyi, että joku, mitä näitä nyt on, hyi joku jooga tai hyi joku, en mä tiedä, tommonen healthy lifestyle tai hyi joku itsensä kehittäminen tai Joo, cringe, että noita sanoo kaikki tommoset, joo. Älä, joo, mut se on bot. Niinku että on vähän sellainen woo-woo, jos sä oot niinku, mietit tällaisia asioita, mistä me esim. Nytkin puhutaan meidän puolissa ja näin. Jep, olevina on maailman parantaja. Älä. Ja ei hitto, saanko mä sanoa tähän? Mitäs me maailmanparantajat? Pakko oikeasti, tämä on meidän 3. tuotantokauden mun mielestä motto, maailmanparantajat, koska siis oikeasti mulla on yksi tuttu, kuka mä pyysin häneltä, että kuuntelisi meidän podcastia, kun sillä on, sori mä sanon tämän tähän väliin, mutta tuli mieleen, että tämä on niin hyvä juttu. Mutta joo, niin, että sillä on myös podcasti. Niin, mä sanoin sille, että voit sä kuunnella meidän podcastia. Ja sitten se oli sillä lailla, että mä en pysty kuuntelemaan sitä, kun te olette tommosia maailmanparantajia. Ajatteleekaan moni tolle. On point. Mä haluan olla maailmanparantaja. Niin, se on, niin, me halutaan hyvää maailmalle. Mikä siinä on vikana. Mutta joo, siis se on ehkä semmoinen, missä mä oon muuttunut tosi paljon, tai ehkä löytänyt itteni enemmän. En mä nyt ehkä tiedä, onko mä muuttunut, tai koska mä uskon, että mä oon aina ollut tällainen, mutta oon vaan niin kuin ehkä löytänyt erilaisten kokemusten kautta näitä niin kuin uusia mielenkiinnon kohteita ja tajunnut ehkä enemmän sitä omaa luonnetta ja millaisesta elämästä oikeasti tykkää. Jep. Ehkä se. Ja tuossa muuten on niinku 30-syys kyllä niin ytimessä. Ne joo. Että niin, tajuu, mistä itse oikeasti tykkää, millaista elämästä tykkää, mitkä on ne niinku omat jutut, mikä on se sun identiteetti. Niinpä. Ja just se, että aikaisemmin, niin kuin sanoit, että aikaisemmin sä oot voinut vihata niitä juttuja, että ollut sellainen hyi, että ei ole mulle tää. Mutta sekin on varmaan ollut siitä, kun just tuossa meidän jakson alussa me sanottiin siitä, että on niinku ollut vähän sellainen lammas ja seurannut sitä laumaa ja ollut, jos joku toinen on ajatellut tälleen, niin sitten mä oon ehkä ollutkaan sitä niinpä hyi tai silleen, että eihän toi nyt ole niin kuin järkevää touhua tai että miksi joku tykkäisi tollasesta, että on ehkä niin kuin tässä kasvun myötä löytänyt sellaista niin kuin, no just sitä niin kuin omia juttuja, mutta myös sellaista niin kuin myötätuntoa muille ihmisille, että jos joku tykkää jostain, niin ei se tarkoita, että sun pitäisi tykätä siitä, tai sä et ikinä voisi tykätä siitä, tai sillä, että kaikilla ihmisillä on omat mielenkiinnon kohteensa, eikä ketään tarvitse tuomita sen takia. Sepä. Joo, ja se ei tee susta mitään enempää tai vähempää niin kuin missään. Ja niin kuin, että se ei ole sulta pois. Että jos joku ihminen tykkää jostain asiasta tai niinku harrastaa jotain, tai niinku, että antaa kaikkien kukkien kukkia. Niin. Se on totta, joo. Jep, mutta musta on kyllä tullut, joo, se on myös yksi 30-syyden juttu, että musta on tullut kyllä niin avoin, niinku open-minded, ja semmoinen, että tehdäänkö niin jotenkin vaan, että on ihan sama. Tai niinku, että kaikki voi tehdä mitä itse haluaa, että kunhan
kunhan ei tee toisille pahoin. Että oot muille kiltti ja kiva. Ja niin kuin oikeasti ei tarvi kaikessa loukkaantua. Ei tarvi kaikkiin juttuihin ei tarvi kommentoida. Se ei ole sinun asia kommentoida. Ja ei tarvi ottaa itteensä muista niin kuin jokaisesta asiasta. Niin ehkä se on. Nyt jakaa sitä kiltteyttä ja kivuutta muille. Tai sille, että ei tarvi justiin olla ilkeä. Tai sitten just niin kuin sanoit, ottaa itteensä. Niin, ja niin kärkäs tai sellainen kommentoida liian herkästi eri asioita. Niin, ehkä pitäisi vähän miten se sanotaan, kapeakatseinen. Niin, että laittaa itteensä toisen kenkiin, mikä on hyvin vaikeaa välillä. Niin kuin tommosia, asioita on kyllä. Mutta ihana toikin, että niinku, pakko palata vielä tuohon, että joku asia, mitä sä et ole, mistä et ole ehkä tykännyt aikaisemmin, tai just, että mennyt lauman mukana, ja että joo, ei ole mulle toi juttu ja näin. Ja ehkä silloinkin sä oot, joku pieni niinku, resonointi on ollut itsessä, että ehkä sitä on niin kapinoinut vastaan, että ei ole mulle tommonen asia, koska se on nimenomaan ollut sitä sun juttua, sä et ole vaan uskaltanut tehdä sitä, tai niin kuin, että olla erilainen sen lauman kanssa. Että mä uskon, että myöskin itsellä justiin toi, että niin kuin tekee nyt enemmän noita malliprojekteja ja että on esillä enemmän, puhuu julkisesti ja menee haastatteluihin ja näin, niin mä oon katsonut kaikkia muita silloin aikaisemmin sillä lailla, että no joo, mitä toikin yrittää tuossa ja vähän liian esillä, tai että miksi sen nyt pitää, ei sillä ole mitään sanottavaa, tai jotain tällaista, joka ajatellut ehkä silloin joskus ihan teininä siis, en mä ole vielä vuosia enää ajatellut näin, mutta silloin on ajatellut just parikymppisenä esim. Että joo, niin mutta se on vaan kertonut siitä mun itsestä, niin että se on se, mitä mä itse halusin, mutta mä en vaan uskaltanut. Niin joo, toi on kyllä niin totta. Joo, ei saakeli. Toi on mun mielestä, jos sä oot niin kuin joku 21-vuotias tai joku meidän kuuntelija esim. Nyt, ja sä tunnistat itsessäsi tollaisia piirteitä, niin kannattaa muistaa se, että vähän miettiä, että mistä se voi tulla. Missä se johtuu. Triggerointi. Jep. Että todennäköisesti sä itse haluaisit olla samanlainen. Tai mennä niin kuin samantyylistä polkuun. Ei ikään voi olla samanlainen. Ei ikinä ole mitään niin kuin sellaista. Tai sä et voi kopioida muita, kun se on sun polku. Ei tietenkään. Ja sehän sen niin kuin tekee siitä niin kauniin ja uniikin ja sun jutun. Koska se on sun polku ja sä teet omaa juttua ja eri lailla. Ja kukaan ei voi tehdä niin kuin sä. Se kannattaa kyllä muistaa. Ja se on mun mielestä kasvamisessa niin ihanaa ja niin kuin vanhenemisessa, että tajuu, että hei, että tää on mun. Kukaan ei voi olla minä. Kukaan muu ei voi olla Krista, eikä Marjut, eikä tehdä niin kuin asioita niin kuin me, tai puhua niin kuin meidän suulla, tai niin kuin käyttäytyä niin kuin me, tai pukeutua niin kuin me, tai niin kuin mitä ikinä. Jep. Ja se on sun elämä, ja se on niin uniikki, ja se on, niin kuin, että ei tuu toista Kristaa maan päälle enää. Jep. Niinpä. Deep. Ei, mutta se ei ole totta. Se emoji, se kyllä räjähtää aivot. Yksi mun lemppareista. Niin, joo, toi on ihana pointti. Kukaan ei voi tehdä samoja asioita. Ja sä et voi tehdä samoja asioita, mitä muut. Niin. Ja ei sun pidäkään. Ja sehän siinä on niin vitsi hienoa niin kuin elämässä. Että sä pystyt puhumaan näin. Ja sun ajatukset ja sun oma elämä ja sun tyyli ja sun niin kun, kaikki on vaan niin kun sitä sinun. Kukaan muu ei voi ikinä tehdä sitä samalla lailla. Jep, ja silloin se elämä tuntuu kaikista parhaimmalta. Niinpä, kun sä elät itsellesi. Ja toki muille niin kun sun läheisille ja näin myöskin, mutta just että jos sä oot itse tosi onnellinen sun elämän kanssa, ja se, mitä sulla on ja mitä sä oot saanut aikaa ja näin, niin sit se resonoi kaikkeen muuhun myöskin. Että sitten sun lähellä on helppo hengittää, koska sä oot niin balanssissa itsesi kanssa. Niinpä. Joo, menipä taas. Okei, nyt vähän kevyempiin kysymyksiin, kun me mentiin niin diippiin päätyyn taas vaihteeksi. Niin Jep.
Mutta vitsit on niin ihana jutella diipeistä asioista, mutta joo, nyt vähän hauskempaa tähän väliin. Mulla oli semmoinen idea, että mä kysyn sulta, Marjut, että mikä villitys 20-vuotiaana oli sun mielestä cool, mutta nyt aiheuttaa fyysistä tai henkistä kipua edes ajatuksena? Voi olla ennen 20-vuotiaisuutta myöskin. Joo. Siis, mä en tiedä, onko tämä nyt villitys kuitenkaan, mutta siis mä tykkäsin nuorempana olla niin kuin, autojen kyydissä ja varsinkin, jos ne ajoi nopeasti. Joo, samaa. Joo, siis mä oon aivan... Kaikkien amisten takapenkillä. Joo, siis se oli parasta sittiä ikinä. Niin oli, joo. Ai hitsi, tämä oli aika yllättävä. Tämä oli vähän yllättävä, mutta sitten samalla, niin kuin, että no, kyllä mä tiesin tämän, koska me ollaan oltu niin paljon. Aina ihan, aivan siis hottina siellä istuttu autossa. Aivan sellainen vautsi. Ja siis tänä päivänä voin pahoin, jos edes miettisin tollaista. En menisi. Apua, missä tilanteissa on ollut, ja niin kuin, thank God, meillä ei ole ikinä tapahtunut mitään oikeasti. Mikä niin kuin, suojelusenkeli on ollut matkassa. Mutta... Haluan siis sanoa, että ei olla ikinä menty kenenkään tuntemattomien kyytiin, tai silleen, että ollaan tietty aina tunnettu ja näin, mutta joo siis... Mutta vähän sellaista hurjastelua. Joo. Jep. Ja varmaan pojat halunnut vähän näyttää tytöille, että miten tämä Bemari kulkee. Ei edes Bemari, se on varmaan just joku Toyota Yaris. Ja vetää jotain ritariassaa. Joo. Ja sitten hirveet semmoiset tiedätkö, kauhean noin. No ei edes kajarit niinku mitenkään kestä sitä, se rätisee. Joo, siis mun sydän varmaan pysähtyisi, jos mä joutuisin istua jossain supparin ihan mummelina, sillä en kykene, mä menen mieluummin bussilla. Turvallisuus ennen kaikkea. Turvavyö sillä 2 kertaa. 2 kertaa kummaltakin puolelta. Mä oon pakko sanoa, että mä olin tänne bussissa turvavyö. Sä oot niin lainkuuliainen. Sä oot kyllä semmoinen mummeli. Joo, koska mä en laita kyllä bussissa hirveä. Joo, en laita. Joo, mä aina katon ihmisiä silleen, että joo. Miksi sä laitat? Mä en sano hirveästi taas, mutta joo. Joo. Mutta joo, mennään eteenpäin. Sano sä sun. Mikä on sun semmoinen? No kyllä niin kuin ehdottomasti tommoset festarit, missä mennään noille, mikä ne on, teltoilla. Mekin ollaan jossain Kalajoella. Kalajoen juhannus ja teltalla lähetty 3 päivää jossain teltassa. Syö jotain roiskeläppiä ja sitten näitä siis hitsit. Ei mitään jääkaapia, ei mitään taskulämmintä siideriä ja mitkä nämä lihapullat, Kivikylän pyörykät siellä ja aukaset se ja se on semmoinen pommi, kun sä aukaset se ja haisee ihan hirveät koko teltta. Ja... Sitten tiedätkö, jos alkaa sataa, niin se sade tulee sisään. Mutta minähän en näistä mitään tiedä, kun mä oon aina, siis mä oon jotenkin löytänyt itteni aina niin kuin mökkiin tai askariin, asuntovaunuun tai... Askariin. Ja mulla on siis... sana. Joo, on. Se on lyhennys. Mutta niin, siis aina viimeinen niin kuin semmoinen, tiedätkö, oljenkorsi on ollut sitten se oma auto. Että mä en ole ikinä, niin mulla on ollut aina se teltta mukana, mutta mä en ole ikinä kyllä teltassa nukkunut. Koska se meni jotenkin niin kuin itsellä sitten aina siinä vaiheessa niin kuin iltaa oli sillä että en mä tonne kapua tonne. Ai sä oot ollut jo silloin. Siis mä oon ollut hieno pieru jo silloin, oon ollut, juu. Joo, mulla ei ollut niin kuin mitään ongelmaa nukkua teltassa. Tai silleen, että just mä vietin yhtä sitä meidän Kalajoen reissua kanssa, kun me oltiinko me 18-vuotiaita? No joo, kun se oli meidän... Siis apua. Justiin katoin kuvat. Voidaanko kertoa? Voidaan, koska siis tämä on ollut niin. Siis mä just kerroin tämän mun yhdelle ystävälle ja se nauroi aivan pissat housus. Siis me ollaan menty Kalajoelle 18-vuotiaana juhannusta viettämään tyttöporukalla. Meitä oli 8 tyttöä, 2 autollista. Ja mä sitten totta kai tämmöisenä järjestäjä-emona jo silloin. Joo. Niin mä olin matkan johtajana, niin mä olin kaikille hommannut semmoiset topit, missä lukee eessä, että Kalajoen kuumin kissa. Ja sitten takana lukee, että 18 forever. 18 ikuisesti. Mä en muistanut, mitä sen takaa lukee. Joo, siellä oli forever.
Forever 18. Joo, ja mä oikeasti Kalajoen kuumin kissa. Siis kaikilla on semmoiset topit. Siis mä voin pahoin, kun mä mietin tätä. Mulla tulee kylmät väret, mä en kykene. Joo, oikeasti siis tää on kyllä aika tämmönen hyvä vastaus tähän kysymykseen, mitä me käydään läpi, koska toi on jotain, mitä me oikeasti ajateltiin, että se oli siisti. Joo, ja me oltiin niin kuulla. Me oltiin niin, ai että kuule, lähdetään nämä topit päällä, kuule 8 tyttöä, kaikilla sama outfitti. Me oltiin niinku, että oikeasti aivan maailman omistajina lähdettiin Kalajoen juhannukseen. Joo, ja sitten käytiin laittaa niitä, mitä ne oli, niitä kaljatatuointeja. Niin onko se jotain tuupuri? Joo, muistan, joo. Niin olikin, ja siis yhdessä kuvassa sulla on kanssa sillä, sä olet ihan mielissä, että sulla on tatuointi, kaljatatuointi. Ei vitsi, miten ollaan. Ollaanpas me oltu ladylike. Joo, me ollaan oltu niin siistejä. Aivan, siis ai että. Ja sitten mä muistan, että just ne pinkit lasit, mitkä ostettiin, tai semmoiset muoviset lasit, mitkä ostettiin Keskisen kyläkaupasta. Ja meillä oli leileit kaulassa ja kaikkea tämmöistä pientä härpäkettä. Sälää. Joo. Kaikki löytynyt eurolla Tuurin kyläkaupassa. Aivan ei kestä. Ihania muistoja kyllä. Ihan ja siis mulla oli, vai oliko mun Kaasol, niin mun toisella Kaasolla, mun mielestä hänellä oli sitten semmoinen, vai sulla oli semmoinen kissan sarvet päässä. En mä muista. Joo, ja kissan häntäkin löytyy. Kaiken maailman tommoista ihmeä, joo. Siis niin apua, krimskrams, oikein nolot. Mutta niin, hyvä näin muistella tälleen niin kuin vanhempana sitten, että silloin on tullut mentyä. Ja että just 3 päivää veti siellä ihan ja aivan mielissään. Ja nykyään niin se olisi ihan niin kuin aivan horror. Joo, mä olisin aivan wreck. Joo, mä olisin kuollut. Siis mullahan menisi niin kauan niin kuin palautua siitä, että mä en siis kykene. Edes ajatuksena, niin mä olisin ei kauhean. Ai mikä päänsärky ja niin paljon ihmisiä. En kykene, vaan en vaan niin kuin enää tässä. Onneksi on oikeasti tehnyt tollon noita asioita. Tai sillä, että on niin kuin ns. Kokenut. Totta kai kaikkien se oma elämänpolku on fine ja näin, mutta mun mielestä on ihanaa, että mä oon itse kokenut noin sellaiset hauskat festari-illat ja semmoiset, että sä oot oikeasti vaan mennyt ihan sikana ja sä et ole hirveästi silleen miettinyt tulevaa tai muuta. Niin. Joo, se oli kyllä ihanaa. Ai, että ei ollut mitään huolta huomisesta. Ja vapaus. Vapaus, todella juu. Ja sitten oli vaan niin kuin elämä edessä. Ai että. Joo, se muistelen vaan noita, niin oikeasti palaa ihan niin hetkiin, kun edes miettii. Niin. Ihanaa, että on tullut elettyä elämää. Niin kyllä on mennyt niin kuin aina täysiä tätä elämää, mikä on aivan ihanaa, että mä en ole ikinä siitä antanut niin kuin periksi, että mä haluan kokea mahdollisimman paljon. Ja se on se, mistä itse tykkää. Että muille varmasti niin hengästyttää, kun katsoo mun juttuja, mutta mulle se on edelleen semmoinen niin kuin elämän suola, että mä saan mennä ja tehdä ja matkustaa ja tavata ihmisiä ja niin kuin elän niin 150% tätä elämää, koska se on mun juttu. Niin, sepä se. Jep. Toi pitää ottaa meidän mukaan, meidän 20-siltä, tai siis nuoruudesta. Että pitää elää just vähän vapaammin ja ei tarvi aina stressata kaikesta. Ja... Joo, sanois muuta. Musta tuntuu, että tämä niinku 30-syys tuo sitä justiin, että on niin jotenkin itse tietoinen koko ajan, tai sillä lailla, että mulla on kaikki nämä vastuut, ja niin kuin työstä tulleet ja jne, ja sitten, että kun lähtee ulos, niin ei ehkä osaa aina niin vapautuneesti mennä. Tai että kun näkee ystäviä. No justiin oikeasti eilen puhuin tässä taas, mutta että asiat painaa, niin sä et pysty olemaan niin 100% oma itsesi, kun ne oikeasti painaa sun mieltä. Mutta se on niinku sitä aikuisuutta myös, että sä et vaan voi olla niin vapautunut aina kaikissa tilanteissa. Ei niin. Mutta vähän sellainen ripaus mukaan, niin ehkä sitä pääsee pitkälle. Niin, jep. Ja että niinku asiat on joka tapauksessa sillä lailla, että turhaa niitä on siinä hetkessä, kun sä oot kavereitten kanssa ulkona. Tai justiin viettämässä, en mä tiedä, lantsilla tai mitenkin. Niin ihan turhaa sä mietit niitä asioita silloin, kun ne asiat ei lähde yhtään mihinkään. Kuinka paljon sä niitä mietit, niin ne asiat on ja pysyy. Että niitä on ihan turha niinku ressata liikaa tai yliajatella, koska sä pystyt ajattelemaan niitä asioita sit sen jälkeen, kun sä oot nähnyt sun ystävät tai nauttinut elämästä. Ei kuluta energiaa niihin
ajatuksiin ja energiasyöppöihin, että justiin energiavarkaisiin. olennaiseen. Niin, joo, älä. Toi on muuten semmoinen kanssa, mikä pitää masteroida nyt 30-vuotiaana, että jotkut asiat, niin ne vaan on. Ne on ärsyttäviä, vittumaisia, mutta sun pitää laittaa ne sivuun. Sun on pakko nauttia sun elämässä siinä hetkessä. Ja sit sä voit myöhemmin ottaa sen taas käsittelyyn sen asian. Niin. Jep, niinpä. Sitten siirrytään viikon vinkkeihin. Mikäs on, Krista, sun vinkki tälle viikolle? Jos mä oon miettinyt sillä lailla, että jos mä voisin sanoa nuoremmalle itselleni jotain, niin mitä mä sanoisin? Elikkä minä ennen 30-vuotiautta. Niin jos mä oon itse asiassa sanonut tämän just kuukausi sitten about, kun mä olin Barcelonassa. Ja siellä oli semmoinen ihana Claire, ja siis sen sukunimi oli vielä suomalainen. Joo, ja hän on siis Amerikasta. Okay. Joo, mun mielestä oliko se Texasista jopa, en nyt ihan muista, mutta kuitenkin Amerikasta kotoisin, ja oli täällä viettämässä siis kesän Euroopassa matkustamassa sen luokkalaisten kanssa vaihdossa, siis justiin Barcelonassa, ja sitten oli menossa Portugaliin ja näin, eli Espanjaa ja Portugaliin. Niin se kysyi multa, että mikä on sun vinkki mulle, kun hän on 20. Että mitä sä tekisit toisin? Mun mielestä siis eka kertaa näin hänet, ja ihanaa, että tulee tommonen nuorempi tyttö kysymään multa, arvostin ihan sikana. Niin mä sanoin silleen, että älä seurustele. Että se on niinku mun vinkki. Se on oikein, se on ainoa, mitä mä ehkä oisin, tai en kadun, mutta siis mä en halua katua mitään, mitä mä oon tehnyt elämässä. Ja niin kaikki on elämänkokemusta ja niin kuin on tuonut mut tähän päivään. En mitään vaihtaisi pois. Niin. Mutta se, että jos mä jotain oisin voinut muuttaa, että mä oisin vielä 20 ja oisin tehnyt sitten eri lailla, niin se on se, että mä en olisi alkanut seurustella niin nuorena tai että mä en olisi seurustellut niin pitkään. Väärän ihmisen kanssa. Niin, ja mulla oli 2 semmoista pitempää. Ja toinen nyt vähempi väärä. Ei kyllä missään nimessä väärä siihen ajankohtaan. Ei, mutta sillä niin lopulta ehkä. Niin, että ne oli aika pitkiä parisuhteita. Mulla meni aika paljon mun nuoruutta siinä. Ja mä oon oppinut niistä tosi paljon. Mutta se, että mä oon kuitenkin ollut 19, mä oon aloittanut pidemmän suhteen. Mä olin siinä 3,5 vuotta. Ja se, että kun sä oot niin lapsi silloin, että se on kyllä parempi niin kuin elää yksin ja tutustua ittees. Ja olisinko mä löytänyt vaikka tämän mallin juttuprojektin tai mun uudet harrastukset, niin olisinko mä löytänyt ne nuorempana, jos mä olisin ollut yksin? Todennäköisesti, koska mä olisin joutunut katsoa itteeni ja omaan sisimpään, tutkimaan sitä omaa, niin kuin, että mä oon Krista, mitä mä haluan elämältä, mistä mä nautin, mikä on mun intohimo. Kun se, että mä oon asunut jonkunkaan, mä oon elänyt jonkun toisenkaan, kuka on kans ollut teini ja nuori ja omat ongelmansa ja omat traumat lapsuudesta ja koko se paketti. Niin se, että en sano, että joka parisuhde on näin, mutta siis se, että niin, kannattaa miettiä, että sä oot oikeasti 20 vaan kerran, että älä ole vääriä ihmisten kanssa. Niin, jep. Että ehkä just enemmän se, että ei ole väärien ihmisten kanssa, eikä sitten niin kuin silleen kattele liian pitkään, koska mä uskon, että kun sä oot 20 ja sä alat seurustelemaan, niin sä luulet aina, että okei, tää on mun loppuelämän mies esimerkiksi. Siis just ja sit sä et uskalla päästä siitä irti, mutta sit sun oikeasti pitäisi. Ja se on ehkä se. Ja kun se on niin pelottavaa siinä, kun sä oot niin nuori, niin sä ajattelet, että hei, mä jään ihan yksin, miten mä osaan elää ilman toista. Sä oot jakanut senkaan niin paljon kaikkea sitä arkea ja rutiinit ja teidän kämppä ja harrastukset ja kaverit ja kaikki. Niin sit se on niin pelottavaa se hyppy siihen tuntemattomaan, kun sä oot niin pieni vielä. Niin kuin ihan semmoinen peipponen, mikä se on? Pikku peipponi. Niin totta kai se on niin pelottavaa hypätä siihen ihan yksin. Ja sitten ehkä justiin kaverit on
työpaikoissa, harrastuksissa tai kouluissa ja porukoissa, niin sitten sä oot niinku, että sä vähän niinku tarraudut siihen toiseen. Ja totta kai sekin on ihan niinku käy järkeen, koska sä oot tottunut siihen koulusta, että on ne porukat ja on niinku sitä enemmän laumaelämistä ja on aina joku, saattaa olla just se sun paras kaveri tai näin vieressä. Ja sitten sulla on se poikaystävä ja sitten sä elät niinku senkaan niin sitä symbioosissa ehkä jopa sitä teidän elämää. Niin toi on se, että älä mene tähän lankaan. Ja monet on, että joo, että on niin ihana nuorta rakkautta ja te olette varmaan pitkään yhdessä. Ja kaikki niin kuin monet vanhemmat ihmiset saattaa sanoa näin. Mutta se ei ole aina se, that's not the gist. Että se ei ole se niin kuin välttämättä. Niin. Joillekin ehkä saattaa olla myöskin, että sä löydät sen sun rakkauden nuorena. Ja niitä on näitä pariskuntia joo, ja ihanaa, että löydätte toisenne näin niin kuin nuorena, mutta joo, kannattaa aina vähän miettiä sitä, että onko tämä nyt oikeasti se ihminen, kenen kanssa mun kanssa niin kuin mun nuoruuden vuodet viettää. Jep. Joo, toi on kyllä tosi hyvä vinkki, just että olla vähän niin kuin, mitä sanotaan, tietoinen, tai silleen, että koko ajan mietiskellä vähän, ei nyt tietenkään yliajatella kaikkea, mitä tapahtuu, mutta just toi, että ei niin kuin ala elää sellaista zombi-autopilottielämää sen toisen kanssa, ja sitten sä heräät, kun sä oot 50, ja sitten sä oot silleen, että ei hitto, että yes. Tai väärä kumppani. Tämä oli kunnon dramaattinen, sillä 16-vuotiaasta asti elää, sitten yhtäkkiä herää, sillä ei saakeli, koko elämä meni tässä. Niin, ja ei nyt silleen, totta kai mäkin olen sitä mieltä, että itsekin aloin seurustelemaan mun miehen kanssa, tai siis poikaystävän kanssa olemme kihloissa, niin 22-vuotiaana, että on sekin aika nuori kuitenkin. Ja siis mä kyllä uskon siihen, että sä pystyt kasvaa ja löytää niitä omia mielenkiinnon kohteita ja silleen elämään semmoista elämää, jos se toinen kasvaa sun kanssa siinä vierellä, tai se niin kuin, tavallaan puskee sua ja näin, että se pitää olla vaan semmoinen oikea ihminen. Niin, jep, ihan totta. Entäs mikä on sun vinkki, Marit? Munkin vinkki on toi, että mitä sanoisin nuorelle itselleni, mutta se ei ole mikään semmoinen, niin kuin, että älä tee sitä tai näin. Mutta se on enemmän silleen, että mä haluaisin sanoa itselleni, että on just siellä, missä pitääkin olla. Tai silleen, että ei justiin stressaa. Tai että silleen, että niin kauan kun sä kuuntelet ittees ja silleen, seuraat sitä sun omaa paloa ja mielenkiinnon kohteita ja et silleen niin kuin ignoraa niitä, niin sit mä uskon kyllä siihen, että sä oot aina niin kuin oikeassa paikassa oikeaan aikaan. Niinpä. Totta. Joo, ja siis toi intuitio. Niin se on kyllä, että sä kuuntelet sitä sun omaa niin kuin johdatusta ja sitä paloa. Niin, ja että kaikki tapahtuu ajallaan. Toi on muuten niin ihan superhyvältä, koska sä et pysty vauhdittaa mitään. Tai sä et niin kuin, asiat tapahtuu omalla painollaan. Ja sun pitää antaa niille aika. Ja ei se niin kuin ole se elämän pointti, että kaikki tapahtuisi tosi nopeasti. Tai just kun sä haluat. Tai ei kuulukaan. Että asiat kärsivällinen. Niin, asiat ottaa oman aikansa ja se on se pointti. Ja sun pitää kasvaa sen johdatuksen mukana, että se on vielä valmis siihen, jos ei se tapahdu vielä. Niinpä, jep. Mutta toi on se mun, mitä mä haluaisin sanoa kaikille. Ihan sama, minkä ikäinen sä oot nyt. Mun mielestä kansi just muistaa toi, että ei niin kuin kiirehdi elämässä ja niin kuin, ei myöskään ehkä silleen lamaannut tai on sille tekemättä mitään tietenkään. Et mun mielestä just toi, että sun pitää koko ajan miettiä, että mitä sä haluat tehdä, mikä tuntuu just nyt hyvältä, ja sitten seurata sitä, koska sitten ne asiat tulee omalla painolla. Niin onkin. Ai, että olipa hyvä. Pysäyttävä. Kyllä. Kerrassaan. Ai nyt purkkiin. Joo, kiitos. Ihan sikana Marjut. Oli taas kiitos, niin Krista. wholesome. Meidän ensimmäinen jakso tällä kaudella. Joo, ihan olla takas. Ihanaa, meillä on uusi kausi. Apua, siis vau. 3. kausi, mä en kestä. Mä oon niin ylpeä meistä, mä oon niin onnellinen. Mä rakastan tätä. Ja ihanaa, kun te kuuntelette meitä. Ei ole sanoja siihen, kuinka paljon me arvostetaan teitä meidän kuuntelijoina ja että seuraatte meidän matkaa ja
jaatte meidän jaksoja ja kuuntelette ja ootte siellä niinpä. mikin toisella puolella, ei kun kuulokkeiden toisella puolella. niin, että me ollaan teidän korvilla. Ja jos te tykkäsitte tästä jaksosta, niin jakakaa ihmeessä teidän läheisille. Ja laittakaa meille paljon kommenttia, viestiä. Joo. Niitä on ihan lukee. On vaan ollut ikävä tätä. Nyt taas back to routines. Kesälomat ohi. Back to school. Back to school, joo. Eikö se oli aina kesäloman jälkeen back to school ja sitten tulee kaikki mainokset telkkarissa ja kaikki kuumit ja kynät. Joo, reput. Uutta inspiraatiota. Joo, älä. Ihanaa. Ja jos teillä on jotain toivejaksoja, niin laittakaa ne myös meille. Esim. Tälle kaudelle niin otetaan vielä todellakin toiveita vastaan. Laittakaa meille kommenttia. Arvostan niitä ihan hirveästi. Ja palataan taas studiolle, Marjut. 30-vuotiaana. Jep, ensi viikkoon. Moi moi! Moi moi, rakas!